Missä sä? Missä? Oh, siellä. Siellä, Liisa. Siellä. Oho. Siellä. Mennään me piiloon. Tuuhumme. Menetkö sä vielä piiloon? Menetkö? Missä Samu? Menepä vielä. Missä? Tuottani jäänyt. Sinne menee piiloon. Siellä. Missä Samu on nyt? Ui, siellä. Sieltä löytyi Samu. Oho. Oho. Sieltä löytyi. Oi. Oi. Mihin se Samu hävisi? Missä Samu? Siellä. Oho. Siellä on Samu. Oho. Oi, missä Samu? Missä? Siellä. Oi. Siellä. Oho. Siellä on se. Oi. Missä Samu? Missä? Oho. Siellä. Oi. Siellä on Samu. No niin. Missä Samu? Oi siellä. Siellä.